Hei taas ja tervetuloa Visaketun pariin. Kysymysten aiheena on kuvien yötaivaan mysteeri. Ennen peliä käy tykkäämässä video ja tilaamassa kanava. Onnea peliin! Helppoja kuvia. Aikaa 3 sekuntia per kuva. Löydätkö eron? Oikea vastaus on esillä. Löydätkö poikkeavan kuvan? Oikea vastaus on paljastettu. Ehditkö löytää erilaisuuden? Oikea vastaus on esillä. Missä ero piilee? Oikea vastaus on esillä. Kuvien vaikeusaste, keskitaso. Aikaa 5 sekuntia per kuva. Mikä kuvassa ei täsmää? Oikea vastaus on paljastettu. Löydätkö poikkeavan kuvan? Oikea vastaus on esillä. Ehditkö löytää erilaisuuden? Oikea vastaus on paljastettu. Mikä kuvassa ei täsmää? Oikea vastaus on esillä. Löydätkö poikkeavan kuvan? Oikea vastaus on paljastettu. Missä ero piilee? Oikea vastaus on paljastettu. Löydätkö poikkeavan kuvan? Oikea vastaus on esillä. Seuraavaksi vaikeita kuvia. Aikaa 10 sekuntia per kuva. Löydätkö poikkeavan kuvan? Oikea vastaus on paljastettu. Ehditkö löytää erilaisuuden? Oikea vastaus on paljastettu. Missä ero piilee? Oikea vastaus on paljastettu. Mikä kuvassa ei täsmää? Oikea vastaus on esillä. Missä ero piilee? Oikea vastaus on esillä. Ehditkö löytää erilaisuuden? Oikea vastaus on paljastettu. Mikä kuvassa ei täsmää? Oikea vastaus on esillä. Löydätkö poikkeavan kuvan? Oikea vastaus on esillä. Missä ero piilee? Oikea vastaus on esillä. Löydätkö eron? Oikea vastaus on esillä. Ehditkö löytää erilaisuuden? Oikea vastaus on esillä. Ehditkö löytää erilaisuuden? Oikea vastaus on esillä. Älyttömän vaikeita kuvia. Nyt tarkkana. Aikaa 10 sekuntia per kuva. Löydätkö eron?
Oikea vastaus on esillä. Missä ero piilee? Oikea vastaus on esillä. Pääsit loppuun! Montako sait oikein? Jätä kommentti. Jos pidit visasta, tykkää tämä video ja tilaa kanava. Nähdään taas.